mielenkiintoinen niin gepsi. Täältä vasemmat. Tuot mettän kautta. Joo. Tästä katsoo, onko ketään piilos missä. Katoin, näkeekö tuo ketä takana, koska ne tähän kepsi tähän, mutta ne näy ketään. Jaa, terve! No moi! Oh, perkele. Minä lähdin partioimaan. Voi auto hävisi. Onko tuo nykyisin mistään kotosi? Mitä? Ei, joo, on tämä ihan hyvä. Mikähän vittu sulla? Mutta onko toi G36? Kekkohan se. Viimeksi kun tuommoista käytiin, niin oli aivan paska. Aivan sysipaska oli joskus. Joo. No. No en tiedä. Mitä pahoja meillä on? Minä ajattelin se Koskisen etti ja... Se haisi ihan grillikyllintä, kun mä näin sen viimeksi tuolla Unicornilla vähän aikaa sitten. Mitäs Koskinen on tehnyt? Kuka se edes on? Se ärsyttää todella paljon. Se on joku Twitter-huutelija. Ai, Twitter-varjoirta. Siis oliko se sekin viski, mikä oli sen naama ihan rillattunut? Joo, se on se, millä mä vähän vittuinikin, kun tämähän se grillikylki. Mitä vittua, se on sen? Olisi tämän kuinka sitä moraa. Myötä itse sitä Korpelan kyrppää vieläkin, jos näkyy. Joo. Mikä se oli se nimi? Mikä vittu Aleksi Koskinen. Mistä tuijaks me sen josta? Eskö se niinku tuntee? Siis, muistaaksä semmosen vaaleanpunaisen mini silloin, kun kaikki meit juttelemaan? Muistan. No se oli sen auto. Ai jaa, no sit se kerrottu kyllä nyt paljon. Ootko sinä salin vaatemiehen? Nyt se on väliltään valkoinen. Kun tuli tos vastaan. Ai okei. Okay. Jaa, no ei kyllä oo. Itse me vähän epäilään, niin että se on tätä purukkaa, mikä on huutanut, että hän on se pohjoista, että se on tätä Koskinen sitä samaa purukkaa. Ai niin, joo hei, Bobi. Mitä? Jos saat sen kiinni, niin killauta, leppa. Minunkin rupesi nimittäin nyt kiinnostamaan. Joo, no haetaanko sinullekin torrakka ja lähdetään etsimään? Mulla on torrakka ja me voidaan itse etsiä sitä kanssa, jos se näkyy, niin soitellaan puoli jos toisiin. Torilla. Aha, no sitten mitäs vittuu myös sitten tässä töpötettää. Mä luulen, että torilla se on vielä varmasti. Se oli vissiin käynyt ennen rullana taskukki. No niin, selvä. Sitten lähettää ehtimään se. Otetaanko etelän kämpän kautta? Mä kohon kesältä vähän varustusta. Käy vaan ihan mulle. Ei minä tuu. Mä pistän kepsin. Jos siinä mahut kyytti meitä, niin mittaa aika paljon. Pistän kepsin sinne. No vittu, mahtuuko? Mä tuota noin. Joo. Poliisit. Itse asiassa viski. No, metsä voi mun pitää varmaan lähteä nukkumaan. Mitä vittua, Jacki? Mä piti kaljotella tänne. Perkele, mulla on varttia mene 5 häriä kysytty. Aha, no sitten. Itse asiassa mä soitan joku saattaa hakemaan mun. No niin, siellä jo. Okei, okay, selvä. Mä katson nyt kepsin, niin mä käyn hakemaan vähän jokista. Sekään minun Italia on. Perkele. Pistät säkin, jos niin ollaan samaan aikaan aamulta päivän herää, niin voidaan mennä. Vittu, ajavat vaan ympäri tosta, ei toiminut tää blokki. Tän tästä ensin se kunnon blokki, ettei sitä ollut läpi sit. Nee. Se ritti. Yrittävät pysäyttää meikäläistä. Onko sulla asekki? Vai tuo parkkipaikka? Mennäänkö tähän? Mitä se on? Säätettiinkö sinu just äsken? Eipä vissi. Ei kun ei sua ehkä pysäytetykään. Ei ollut pysäytetty, kyllä ihan äsken. Sanottakoon, että ei koko päivän aikana varrella. Koistais on toinen muiden pärrä, kuitenkin ajoa koittiin. Älä nyt vittu haakottele, kun tarttu. Siinä. Voitko ajaa vähän hiljempaa ensi kertaa? Ajoiks me liian kovua? No yli 100 tuli. Aha, sorry. En kiinnittänyt huomioon. Kortti takaisin itä ensi kerralla. Kiitos, hei.
pysyy vaan korvi, ei mitään muuta. Niin mä ajattelinkin. Siinä on nyt torilla, tai torin risteyksessä pysähyksessä. Kun se on vittumainen ottaneen autosta kiinni, kun ne saa pysyä hiljaisen vittu hälyyn painettu vittu samaan. Ja sitten, no niitä pysäyttää vissiin tuota Tapsaa. Okei, no yritetään siihen vittu tarttu. Siinä on meidän hetki sitten, jos myös on. Oliko Tapsalla se on, pink, on. Missä se on? Menee kotiin tästä. Okei, okay, yritän tulla perperiin. No sinne poliisisemman vieressä vaatekaplasta. Okei. Okay. Tiedän, että pysäyttää sinua. No en yritän... No pysähy. Mä yritän totta. No vittu, mä olen täällä Ankkalammella jo vittu. Ja mulla on kaksi autoa perässä. Ai sulla on jo kaksi autoa. Voi vittu, koska pysähy, me oltiin vittu tulossa ja silleen, että ne olis pysähtynyt ihan rauhallisesti. No vittu, kun pitää olla jossain vittu radiossa, saatana. Perkeleen, mikä kohta sulle kerro sen. Oota, otetaan radiotaajuus. 66.61. 66.61. Kyllä. Okay. Ai niin. Tuo radio on 66.61. Aloja. Aloo. Hallot. Jes, otellaan se yksi tähän vielä. Missä päin ei ookin menne? En mieti, että mulla katos näköy yhteys. Mä en halunnut ihan silleen kirjaamista seurata sitä. Juokse. Pysähy. Mene. Meni torille. Joo, niin me otin se tolsa kyyti sitä vittu kun tuli kuullaan perperi. Joo, niin mä kattelin kans. Vähän suuttua. Joo, vähän ehkä. Ehkä työ menittää. Mietin tolsa jo kyvistä. Moi. Moi. Kiitos ensin, onko sä poliisin perässä? Ei. Mä elollaan sano Korpelalle tossa mun vieressä, että Korpela pysy sinä auton vieressä. Niinku heti antoi sinne auton siihen. Ai niin heti oli, että Korpela pysyy auton vieressä. Kyllä, heti elomma oli Korpela, että Korpela pysyi auton vieressä. Tilanne päällä, tule siihen radioon. No juu, vittu vähän silmässä. No niin, moi. Joo, moi. Niin. No niin, elikkä se vissiin tietää, että me haettaa sitä. Joo, se sanoo, että tää on elomaan sanon Korpela, että sua etiittää, että pysyy auton vieressä. No niin, selvä, kiitos infosta. Moi. Yes, moi. Tapsa, oot sinä tällä. Teukka. Se Krangeri kääntyi taas torille päin. Se... Joo, se tietää, että me etiittää. Se oli elomaan kuulemma sanonut samaan tien Korpela, että kysyi auton vieressä, että sinua auto... Korpela etittää, niin sen takia. Elikkä ne tiedätte, että me haettaa sitä taas. Saattaatko ihan randomaltat ja uudet vaatteet? No mulla on me itse vaihoin vaatteet. No nyt en tietysti voi hetki vaatteet, kun me pelastin Dolsan tuosta äskeisestä tilanteesta. Ne meni tori bensiksellä. Tankkaamaan. Montako äijää niitä on siinä autossa? Onkohan siinä enää se kaksi? No yritetään siihen, me on tulossa nyt Pekkerin tallilta. Nyt on sairaan kohdalla kiinan sinne, kun kauko kiitoo. Ai vittu, ai osu auto vittu sairaala kohdalla aina tuossa maristus. Ai vittu, minun pitää ottaa lepiä. Juu, no ei se mitään, siellä tuli yksi atari lisää. Joo, me on sairaala kohdalla tupää tän jessa. Aina tuo vitu samaa ristes, kun sieltä tulee joku vitu mini Cooperin vitu mopo auto vittu vasta.
ottaa palli sit seuraa. No elää ajaa vittu tänne, onko sulla... Ai vittu, ai! Onko sulla auto? Oot siellä autolla? Olen. Ota minut kyytti. Me ei pysty vielä ajamaan. Ai saatana! Ai perkele, helvetin peres. Ai vittu, anna minä mietin vähän aikaa. Meillä on takaa ajo. Vas. Tää on joo. No vittu meni. Vedä, joo, vedä seuraava jonnekin. Mutka, käännä. Elä suoraan vedä. Jes, ja sitten jonnekin kujalle, oikee. Vittu kun sutii. Mie jää, joo, no tulee vittu varmaan vasta pallo. Turni, mitä sanoo? Tää on kärki. Sitä vituusta ne nyt oikein vittu näki, että vänkäri vois autosta. No vittu, me ei mennäis nähä sun. No sitä minäkin mietin. Ja ne siis oli meidän takana, että tota... Ne otti pysäytymisen ja sitten yhtä kiva vänkäri vois autosta. Tapsaa! Juu, jatkuu. Niin, jatkuu täälläkin. Veti pitkäs, hyvä, ajaa. Hyvä, helvetin hyvä, just käännökseen, suoraan. Terveettä. Vanhassa Veksun tunnelissa vedettiin just läpi. Veti pitkäs, vene, vaan, no, vittu. Ajaa, nyt hanaa. Kun ei tiedä minne taittuu, perkele. Tähän stoppi, meidän tähän. Sitten jatka. Et vittu se minun ase vittu meni. Mitä mikä se Tapsa lähti karkkuun ees? No kanssa silloin kun lähti aikaisemmin sitä... ...korpela-autoa karkkuun. Joo. No, onks sä nyt missä? Menossa kohta yhtä autokaupan talli. Bobi tuota hasarin välikkö vetti juosta tästä sinne. No yritettä vittu. No meidänkin sieltä uskata moi pyörä. Oot siellä autokaupalla nyt? Tässä autokaupalla. Joo, me menin siis tänne kujalle menin justis. Yritän kattoo, onks tossa jotta... Vittu, tuosta ei pääse yli. Kehän vortexi siinä oli.
Että... Okei. Okay. Katsotaan asiaa, mikä tuli. Vittu, se on ihan varmasti. Vittu, sulla olisi putkalla nyt ihan oikeasti totallinen säppikopotti, mutta vittu, kun ei ne oikein tiedä tohtiko lähteä hakemaan. Voi perkele, sillä on poliisia toi ainakin viis. Joo, ja mun perässä on poliisi. Ylläri. Millä sinä oot? No patilla ja toi mustangi. Mutta kyllähän nyt patilla mustangia karkkuun pääs. Se on helppo, mutta myös olla kansalainen naamalla. Voi vittu! Tää on per... Ei vittu, näitkö? No, kadotettu. Oo, no, mitäs sumo? Onks sä murtautumassa? En, tuolla on ainakin 5 poliisia ottaa tuolla laitoksella, että en ehkä lähtis murtautumaan. Juu. No, mulla on taas pallistere. Tuli joku toinen partio vastaan. Lare. No, nyt ei tarvi ainakaan miettiä, että onko hakuja päällä. No ei vissiin tarvi, ei. Pitäis käydä vittu tullis. Oliko sulla nyt oikeesti jotain asiaa vai? Ei, kuka niin sanoo? Mitä sä siinä koko ajan pyörit sitten? Miten niin pyörin? Vittu sä toinen. Se no joo, kyllä sinä sen osat hävitetty. Ajo päällä. Missä Tolso? Tossa. Aha, kato! Moi. Asemaan ruvetaan vittu osoittaa vittu mua onko saatana kamppareiden takia. Ja mä juoksin ite olin kuskina, mulla meni koko vittu laitos taatana. Miten sä jäät kiinni sitä kun seiffasin sit? No. Löyvettiin ja koko vittu mun laitos lähti perään ja vittu rata osoittelee vittu aseella, niin siinä oikein voi muuta kuin nostaa kädet ylös, koska en ehkä no, mulla meni se karboni vissiin poliisin takavarikko, nyt on vittu etsarit sitten päälle. Me ei tiedä vittu, miten ne poliisit näki vittu, kun me istun kaverin kyydissä, niin vittu appari ulos autosta. Istuin vaan kaverin kyydissä, niin appari ulos autosta, mulla oli maskit ja kaikki päällä. Appari niin, ulos. Se oli oikeesti... Voin sanoa, että kyllä se pisti vähän kuin korvin, kun vittu makaa maassa, niin kuuluu vaan kun Eloma ajaa siihen vaan sen virta. Joo, Korpela, sua etitään, niin pysy auton vieressä. No niin, vittu ne, eli Korpela tietää, että me etitään sitä nyt, niin vittu se on aika vitun vaikea. Mistä vitusta? No en minä oikein tiedä vittu, että onko ne tunnistanut meidän autoja siltä jostain ja sitten tuo buffalokuski nyt koko ajan vittu hiilostaa meikäläistä, kun ne meikäläisen yri... No niin. Mm. Niin, se on Eloma ja siinä autossa, niin tää nyt on... En mä ite pysty tätä. Joo, katsottahan vaan nyt tuo buffalaan kohta meikäläisen perässäkin. Niin varmaan onkin, jos on, niin pistä mulle viesti, niin mä tuun ampuun sen vitun paskaan. Kuitti! Moi! Tu, kaikkialla minne mä ajan, niin lisää partioita. Niin onkin. Sä oot haettu kaveri nyt. No juu. Ei vittu, oot toi, miksi just ajat aina sinne, missä minä oon? Tässä on tässä sinisessä poliisiputtalassa näin kauheasti kiehtoo ja kiinnostaa. Minussako? Miten niin minussa? Miten niin?
mitään. Sillä saatana on mopolla sajelet koko ajan meidän takana ja vastaan ja pyörin lähellä. Ja kutella, että radio on heti kun me ajetaan tästä. Sähän on niinku kiinnostunut meistä kahdesta mieshenkilöstä tässä, että sulla on oikein noin paljon... Miksi sinä painosanalla sanonut kahdesta mieshenkilöstä? Kaksi mieshenkilöä tässä on, ei täällä naisia. Okei, selvä. En oo kuulostaa, kun tuolla on osoittanut... Mitä? Jotakin, niin koetan nyt saatana miehistyä, tuo on niin säälittävää yrittämistä, ettei mitään rajaa. Kenet minä yritän ottaa kiinni? En minä tiedä kuule, mutta näyttää nyt vähän siltä, että huh heijä. Minä menen vaan itsekin hävettää. Minä teen aina ne omia informatsuunia, mitä mulla on informatsuunia annettu. Niin. Juu. Miten niin? Miksi no, mulle soitat tämmöstä? Kyllä nyt meillä on seuraava seura tässä. Jaa, mitä? Kuka? Missä? En mä tiedä missä me ollaan. Mä oon täällä pohjoisessa teidän MCS. Ai, me oon täällä etelässä teidän laitoksen eessä. Mistä sinne parehtiota tulemaan, niin saadaan sun... Mennään ajan justiinsa ohi, mutta ette osaa minua kiinni. Ja miksi te, mikä te syytä taas ottaa minut tässä kiinni? Mä tiedä. En minä oo tehnyt mitään, kukaan partio ei yrittänyt minä pysäyttää edes kerrettäkään ja... Ei täällä ole mitään syytä ottaa minua kiinni. Joo joo. Niin. Sä olit tossa aiemmin sanomassa jotain, mä en kuulu ihan täysin. Niin, en minä muista ennen mitä mä olin sanomassa. Joo. Juu. No niin, mutta koetahan nyt olla biisisti. Ainahan mie on. Mitenkä niin? Heppa! Ei kun ajattelin vaan, onks sulla muuta pyssy? Ei, mulla ikinä pyssyä. Okei. Okay. Miten niin? Miksi sinä tämmöstä kysyt? Jos mulla olisikin pyssy, niin luulit sitä, mitä saa sulle saatana sanoisi. Saatana. Viimeksi käskit mun kysyä suoraan, että onks sulla ase. Niin, no kiinni vai? Ja kun mä aiot vastata rehellisesti. Kiinniottovaiheessa voi minä sulle rehellisesti sanoa, mutta totta kai minä ainakin nyt olen rehellinen, että onks mulla pyssy? Ei, mulla on mitään pyssyjä. Onks mulla ase? Ei, onks mulla haku? En mä siitä tiedä, en mä jaksa katsoa. Jaksat niin katsoa. Ei mulla tabletti mukaan. Pitääkö tossa sitäkin jättää nykyään pois käytöstä, kun saatana, kun ihmiset ottaa kiinni sen takia, että pitää jotain kilipiä katsoa, niin en mä sitä kannan mukana. Tein poliisiauton minun takana. Mitä on takana? Tein poliisiauto. Jaa, sano terveisiä vaan. Sanota hei. Ajo ohi onneksi. Hei. Heippa. Nyt ne on mun paras. Ai on. On. Se vieläkin se letelä. Joo. Joo, kestävät puomit muuten noin yli niin paitolle. No, meillä meni ajovalot siinä sitten. No mitä me perkelee? Ei tän tälle... Tän nyt näin pitänyt mennä, vittu. Hyvähän me vaan tarkoitettiin ja sit se eskaloi. No ei myö jää tähän kyllä kattelemaan, se tulee kohta maastoriin, no on sille joku partio.
Me oletin, että tuo lähtee juoksemaan karkkuun toi kansalainen, kun se näkee aseen, mutta eipä vittu lähtenyt. No ei, me on vissiin lähtenyt. Eikin meidän sekä ampuu, että siellä on siellä takana henkeä kun me, joo, mutta kun ne yleensä lähtee hatkaan juoksemaan siinä kohti, kun ne näkee torroja, kun tää kaveri ei lähtenyt. Näköjäänpä. Katsotaan silun lapamaaton, katsotaan sunkin pääpilkkuun sillä takana. Niin, mulla ei ollut silua, pitäis varmaan siluja joskus laittaa vähän tilaksen enemmän.